Moi, mä oon Aleksi ja tänään haluan teille kertoa mun uskontulotodistuksen. Mä oon mun perheen ensimmäinen uskova. Mut on kasvatettu ateistiperheessä, eikä koskaan uskoasiat ole ollut silleen mitenkään niinku relevantteja. Pitkää aikaa mun elämässä mä en koskaan edes antanut niinku mitään ajatuksen sijaakaan uskoasioille, koska se kasvatus oli niin semmonen, että uskoasiat on niinku vaan turhia, että tässä ei ole mitään muuta kuin vaan valheita, puppua, ei mitään tärkeää. Kun me muutettiin mun perheen kanssa noin 10 vuotta sitten Lapinlahdelle, niin nopeasti yksi mun kavereista sitten veti mut helluntaisarkunnan tällaisiin lasteniltoihin. Ja tuo oli niin kuin ensimmäinen kerta, kun mä oikeasti tulin niin kuin kosketuksiin uskonasioiden kanssa, koska siellä totta kai oli myös hengellinen osuus. Eihän mä siihen aikaan yhtään sitten piitannut, meni vaan toista korvasta sisään ja toista korvasta ulos, koska mä uskon siihen aikaan, että se on niinku ihan tätä puppua. Siinä sitten vartuin vuosia ja lopulta nuorten iltoihin sitten lähdin käymään ja siellä hengelliset osuudet, niihin keskityttiin enemmän, niillä oli isompi paino ja tää oli ensimmäinen kerta, kun mä oikeastaan aloin vähäsen niin kuin ottamaan niin kuin maistiaisia uskonasioista. Kuitenkin sitten 7-8 luokkien aikana mä ajauduin väärille poluille. Mä hylkäsin periaatteessa kokonaan nämä kaveripiirit, joita mulla oli rakentunut vuosien aikana näistä lastenilloista ja sitten nuorten illoista. Ja mä lähin maailmaan, lähin harhapoluille. Tuohon aikaan niin tiesi mitä tapahtui mun elämässä. Paljon semmosia asioita, jotka vaikutti henkilökohtaisella tasolla tosi paljon. Ja sitten myös ulkoisesti. Ulkoapäin tuli paineita ja tiesi mitä. Suurimpia tapahtumia esimerkiksi on se, että kun mun ukki kuoli, se mursi mut ihan täysin ja en mä tiennyt mistä etsiä niin kuin turvaa, joten sitten mä käännyin näissä väärissä kaveriporukoissa vaikka alkoholin ja polttamiseen, tällaisiin ihan täysin niin kuin vaan haitallisiin asioihin, mutta mä jotenkin kuvittelin, että okei, että hei, tästähän mä niin kuin saan niin kuin jotain sitä rikkinäisyyttä itsessäni korjattua. Kuitenkin sitten, kun mä noin pari vuotta olin tällaista elämää elänyt, niin mulla eräänä päivänä, kun niin kuin tiiliskivellä olisi lyöty takaraivoon, tuli vaan tällainen tunne, että hei, että tää on väärin, tää mitä mä teen, tää on itsekästä ja tää satuttaa mun lisäksi myös mun läheisiä, etenkin mun perhettä. Mä näin kuinka paljon varsinkin mun äiti kärsi ja oli huolissaan musta. Mä sitten päätin täysin jättää tän elämän taakseni. Mä lähdin noista kaveriporukoista täysin. Jätin kaiken sen. Mä en onneksi ollut jäänyt mihinkään koukkuun. Se ei ollut mulla sinänsä ongelma jättää tota polttamista ja juomista. Mutta se missä haaste tuli oli se, että nyt mulla ei ollut ystäviä. Mulla ei ollut ihmisiä, keiden kanssa viettää aikaa. Se oli vaikea asia. Mä kuitenkin muistin, että hei, että ennen kuin mä lähdin omille poluillani, niin kyllähän mä olin vuosia käynyt tuolla lasten ja nuorten illoissa, että ehkä mun kannattaisi kokeilla, että ehkä he vois ottaa mut vielä takaisin. En mä olettanut, en mä niinku sydämessäni uskonut, että he sitä olisivat tehneet, koska kun mä omalla järjelläni mietin, niin en mä olisi reagoinut niin. Jos mun paras kaveri tai edes hyvä kaveri lähtisi vaan itsekkäästi ovet paukkuen pois ilman mitään syytä ja hylkäisi, niin mun olisi vaikea ottaa häntä takaisin. Mutta kun mä sitten tein tämän päätöksen, että okei, mä lähden takaisin noihin porukoihin, mä lähden nuorten iltoihin, niin se tapa, jolla mut vastaanotettiin, se oli niin täynnä rakkautta. Ja se liikutti mua, se puhutteli mua todella paljon. Mä aloin käymään viikoittain jälleen näissä nuorten illoissa, rakentamaan uudelleen niitä luottamussuhteita, niitä kaverisuhteita. Ja pari vuotta sitten nuorten illassa mä itse tein tietoisen päätöksen lähteä seuraamaan Jeesusta. Se ei ollut mulla mikään semmonen suuri, täynnä tunteita oleva hetki, vaan se oli yksinkertaisesti sitä, että kun mä olin tutkinut asiaa, kun mä olin kuullut Raamatusta, kun mä olin kuullut siitä, mitä niin kun usko oikeasti on, niin se oli tietoinen päätös lähteä seuraamaan Jeesusta. Se on ollut mun elämän paras päätös. Mä en ole katunut sitä päivääkään. Ja vaikka silti välillä on ongelmia, vaikka on
vaikeuksia elämässä, niin mulla on se varmuus, että mä en kulje niissä asioissa yksin. Mä tiedän, että mulla on Jeesus mun sydämessä. Mulla on elävä usko, mulla on se suhde. Se ei ole vaan tapoja tai rituaaleja, vaan se on oikeasti elävä suhde. Ja se on isoin lahja ikinä. Se, että Jeesus kuoli myös mun puolesta ristillä. Ehkä suurin toive, mitä mulla tämän videon kannalla on se, että jos sä oot nuori ja sä katsot tätä, niin et sä pystyisit harkitsemaan, jos sä elät tällaista elämäntyyliä, käytät päihteitä, esität jotain mitä sä et oo, valehtelet itsellesi ja muille, niin käänny Jeesuksen puoleen, lähde etsimään, koska Jeesus sanoo Matteuksen evankeliumissa luvussa 7, jakeessa 7, että etsivä löytää ja että koputtavalle avataan, joten etsi ja koputa, koska hän on uskollinen ja hän tulee avaamaan sen oven.